Ruotsiin! Mars! Otapa juomat valmiiksi. Älä heti, sit kun se avaa ovea, kattokaa mihin on vuotossa. Sillä on pepsiä. Se on järkyttynyt. Hyvää huomenta. Ei kun mulla on taskussa oma. Annapa mulle sit se. Mulla on kato täällä tämmönen. Kato, on sulla vielä silti? Joo. Noniin. Sitten Ruotsiin. Niin. Osaatko nää ajat tältä vielä pois? Mä ajan suoraan. Niin ajat. Nyt niinku pois. Lappi vallotettu. Tässä ei paljon heitä. Mut siis silleen niinku oikeesti aika nätistä. Joo. Nimenomaan. Silleen Ihan moottoripyörällä voi kaahata. Niin voi. Se on kippaa. Auto on semmonen, tää äitiauto on semmonen vähän semmonen. Katsotaan sitten kun tulee se 120, niin ai. Elämässä. Joo, viimeksi kun käytiin Norjassa. Käykää kattoo video, mistä ei oo videota. Just näin. Valamotor Ylitorniossa. Silloin kun se kävi armeija. Joo. Laurila. Mitä? Oliko se semmonen? Siinä oli kyltti. Laurila. Lauri, mitä sä siellä nyt? Pääasiassa käy katsomassa autoa, miltä mun oma kotikaupunki näyttää. Ja Taino kotikaupunki, eli mun nimikaupunki. Aina siellä asu. Pääasiassa käy katsomassa alamaisia. Tosta pääsis Rovaniemelle. Niin pääsis. Katsotaan sitten kauan meillä mennään. Tästähän ei enää ole joku tunti. Niin, siis me on sulla. Ei. Ja mulla ei ainakaan mitään tekemistä tänään. Ei, mulla on silleen, että jos 9 kotia pääsis. Vaikka. Ja täällä kehtaa laittaa ihan niinku käkkärin, kun ei oo pakkasta. Sehän meni ihan hyvin. Se meni yllättävän hyvin. Kalasta ei oo ikää. Matka jatkuu. Oi, kattokaa! Tää on ihan peili jää. Oi, juma. No niin. Pidetääänpäs kameraa. Ei, Junnu vaan volkkaat. Junnu, kun tää alkaa tää rinkka olemaan silleen, että mä en saa nostettua tätä yhdellä kädellä enää ilmi. Se on jo jotakin. Oho. Niin. Siinä on aika lailla semmonen perus meikän vaellusrinkka. Tää maksoi saman verran mitä Suomessa. Mä luulisin, että meillä on tarpeeksi juotavaa. Ootko varma? Mä en. Joo. Se olisi sittenkin ottaa sen mun rinkka kanssa. Tai mun. On vähän semmonen 24 kiloa täällä seassa, niin ota. Tää on pieni. Hyvä, me yritetään etsiä täältä, miten me löydetään joku asia täältä. Niin, miten me päästään pois, ettei tarvitse kiertää koko paikkailla vittu. No kerrankin menee Ikeaan, niin täältä haetaan just se mitä tarvii. Tää on ihmekerta. Se. 20 hinnalta. Sitten ota niistä kuvat, niin sieltä näkee sen Se on tuo. varasto. Joo ne. Mä oon sanonut, että ei tänne tartu mitään ylimääräistä. Me täältä aina tarttuu. Lopputulos tiedetään joka kerta. Mä mietin, että mä halusin jonkun kasvin, mutta mä veikkaan, että se kuolee tuossa matkan varrella. Jep. Tommonen pitäis etsiä. Mä mietin, että haluatteko te levätä hetki, jos me alkaa rintakkaa. Pitäisikö? Joo. Jossa kyllä kun mennään niinku ostostavarat menee tässä eikä meidän kantamissa.
Atso osti ballistiset suojat itsellensä. Kumpi ostaa näitä 2. Miten me taas päädyttiin tänne? Tähän tilanteeseen. Saako tosta mukaan mennä läpi? Eiku... Se käski meidän mennä täällä. Okei. Elä. Se tossa on. Jos me vaan... Saa. Mennään vaan läpi. Me voidaan mennä tästä niin. Hei. Tää kai on se. Joo. Kyllä se on, koska 302 002 53, se on tämä. Yksi. Se vaan soitti, että joko te löysitte sen, että hänellä alkaa loppua kohta rahaa, että hän tuhlailee. Oi kuule, teillä on vielä pieniä summia. Atso osti tämmöset ballistiset suojat. Ei sä tiedä milloin tarvii. Suomi, tervetuloa. Oletko ikään familjöitä? No, en ole. Lähdetään piippailemaan ja lähdetään. Siinä on jo 20. Siinä on toiset 20 ja 40 heitetään. Lifting! Kaikilla vähän painava. Tuonne suuntaan vissiin. Joo. Anna Atso. Siellä ollaan kahdella. Vasta. Ajattiin. Osattiin käyttää tällaistakin. Me opeteltiin tuolla käyttää englantia tai yritettiin ensin ruotsiksi käyttää itsepalvelukassaa. Aivan mitä se meni. Huonosti. Niin. Sitten laitettiin englanniksi ja sit mä osasin jotakin. Mulla on yli 80 mennyt tällä reissulla. Sulla ei pitänyt mennä. Mut sä et ostanut itelle. Tää sanoo kaverille, että se ei osta mitään. Kato tota kassia. Joku yhden monsterin. Ota yksi. Niin mä sanoin, että mä en osta mitään, eihän tossa ole. Meillä ei ole joulupukki, joka tuo lahjaa. Meillä on hynepukki. Pakko mennä sitä. Näköjään. Älä liukas tossa. Rätti pelastus. Muutama metri, niin ollaan vissiin Suomen puolella. Tässä on pieni luistinken. Hönöjä. Tuo. Mut kyllä. Me ollaan täällä tuntemaan. Onneksi. Se on nyt aika tyhjä vielä. Tossa. Eli siis auto on tyhjetty, ei kun Täytetty. puoleksi tarpeellisella tavaralla ja Loput puolet on sittenkin, mä en tiedä kyllä mikä siellä on tarpeellista, ne mitkä menee porukoille. joo ja sitten päädyttiin nyt siihen tulokseen, että lähdetään Rovaniemelle. Joo. Sitä sattuu ja tapahtuu. Kyllä. Me lähdetään Rovaniemelle. Nonne, heippa. Ulostan! Ai et oikein ulostat? Ja ota. Mistä mitään nyt? Mä en saatu kyllä mitään lappua. Oisko pitänyt? Paki tappaa nyt, niin päästäis pois täältä toivottavasti. Kyllä meidän pitää. Tulee. Paljon se kelloni oli? 15. 15.34. Ei kun sulla on väärässä ajassa. Ei ku oikeessa.
On nyt oikeesti. Joo, 15.34. Eli mihin me ollaan siellä? Joskus 6 aikoina. Hyvinkin. Tiedäpä mitä se sanoi se mun isä siitä, kun se soitti mulle tässä kun ollaan ajamassa. Joo, tosiaan Junnu isä soitti, että onko teillä nokka kohti jo Oulua päin, et ei oikein näytä siltä. Ja sit kysyin Junnulta, että no mihin meillä on niinku nokka kohti, ja sit se on vähän silleen, että no Rovaniemeen. No sanon se isälle, että joo, nokka on kohti Rovaniemeä. Ja sit hän oli silleen, että no onko teillä tarkoitus ajaa sinne asti, ja tuumattiin, että joo, on. Tarkoitus on ajaa ihan Rovaniemelle asti. No Junnu isä kysyy, että jaksaako se Junnu ajaa, ja tuumataan, että joo, jaksaa. Ei siinä. Tonne oikealle varmaan. No niin. Siinä on Santa Claus Holiday Village. Joulutalo. Mä opin sen, että kun me sanotaan jotakin vitsillä, niin me oikeesti kohta tehdään se. Me ei saa enää vitsailla. Mutta olemme Rovaniemellä. Laitetaanko takit päälle ja mennä? Joo. Joo, vedän tässä subia. Ei mekään, mutta täällä on kyllä. Täällä on 22 astetta pakkasta. No, suomalainen vetää ilman hanskoja. Tää on hyvä, kun mä oon tälleen niinku takki auki tuulitakilla. Kyllä on. Molemmilla on joista yli kalsareita alla. On. On sentään. Ei mulla oo. Mulla on jo kylmä. Näpit jäätyy. Hanskat On jostain. tuonne oikealle. Siis me oltiin menossa ottaa joulupukin kanssa kuvaa, mut sinne pääsi vasta 7 ja me pitää mennä tänään vielä Ouluun. Niin meidän pitäisi 7 aikaa olla ja lähössä. Niin otetaan sitten vaan kuvia. On tää silti ihan liian läppä. Oh. Taas sitä mennään. Mä oon kaikista pisin matka näistä. Ongelmana saada takakontti auki, että saa karttia. Ei. Me ei saada karkkia, me halutaan vaan karkkia. Yes! Vittu. Sit se lamppu. Saatana kun säikähi. Pitkä kuuma kesä. Elä sen. Niin Junnu, oisin mäkin voinut sitä niinku pitää silleen. Vittu se ei uskalla antaa mulle sitä. Elä sen. Pitkä kuuma kesä. Enjoy. Pitkä kuuma kesä. Ja aion elää sen. Pitkä kuuma kesä. Sen sain. Ihminen, joka sanoo, että sillä ei ole paljon tavaraa ja ei tarvi rinkkaa. Ja ei osta mitään. Huomioi se. Tää sanoo kaveri, että se ei osta mitään. Kato tätä kassia. Joku yhden monsterin. Ota yksi. Niin mä sanoin, että mä en osta mitään, eihän tossa.